Joo, me nyt loin tämmösen pienen PC-energinesikojetti, me kutsun tätä kyberväniksi. Aika bomana toimii ja semmoista ja... Tässä on kulmini ovet tällä sivulla. Ja... No aika tiiviit ja se muuta ja... Tuota ja... Sitten mä en tähän myöskin tehnyt taas, kun mä en tehnyt vetokoukkuja tässä pelissä. Mä rakensin nyt konnetrilogilla tuon vetokoukun. Ja tuossa on hinke, ja sen jälkeen tullaan tuo hinken jälkeen tuo konnettori, että se pystyy kääntymään tämän tässä mukana. Ja joku varmaan miettii siellä, että mitäs tuo semmoinen on, että kun se on tuo hinke vaikka vinossa. Ja sitten yritetään ottaa tuo aisa kiinni, ja sitten mennä ottaa millä tuo aisa kiinni. No siellä on hyvinkin yksinkertainen systeemi. Mä nyt irrotan tuo aisa. Tuosta seiskasta. Noin. Nyt on aisa irti. Ja nyt se saattaa olla jonkun verran joskus tuo hinkiä piana. Nyt se on suorassa. Mutta se saa pian yksinkertaisella tavalla. Tässä näytettä. Tässä nyt tuo ysissä lukee, että se on päällä. Jos me otan hinken pois päältä, niin se liikkuu vapaasti sivulle päin. Kun me painamme takaspäin, niin se menee takaisin suoraan. Eli se pysyy suorassa silloin, kun me haluamme tarvittaessa ottaa kiinni. Siinä on yksi herkku, mitä me tähän rakentamme. Tähän me teemme tämmöisen railerin kokkeeksi. Me en vielä tiedä, mitä me sinne kehittelee. Tää on vasta rototyyppi, jotka tää kulkuneuvokin. No niin. Tässä on sitten tämä ramppiovi. Ja tässä on muuten tehty pieniä hienouksia. Ainahan rampissa on ollut se onnema, kun niitä rakentamassa pelissä, niin... Ei oo kesää kunnolla maahan osumasta ramppia. No me on tähän tehnyt kaksisuuntaisen systeemi. Tässä on itse tuon pyörän maanvaraan putoava alas, kun ja samalla sitten luukku auki vaan. Mä oon tehnyt semmosen. Josta mä nyt katsotaan nyt joskus pukovata oven kanssa. Mutta ei nyt. Niin kuin näkyy, niin se potti se automaatti alas. Ja nyt kun me jonain päivänä niin laitan niin paremmaksi tämän toimimaan, niin sitten kun meillä on se oven kiinni, niin se nostaa takas maanvara ylös. Semmosen jutun olen siihen rakentana ja... Tämä on rototyyppi vasta tämä auto, tämä ei nyt ei ole yrityksen ja muodolta ihan vielä tarkka, mutta pikkuhiljaa olen sitä tehnyt ja... Kukoonpa kun ovi taas. Ei. Vähemmin. Onneksi. Joskus vähän jumittaa näissä pelissä nämä ovet, kun tekee aika tiiviksi. No. Ja... Mä nyt tätä rakennella muuta ja... Siinä on perävalot ja kaikki ja... Ja tosiaan niin aika... Kätsä ja... Lisää juttuja saatan vielä tähän ovi kehitellä tähän vehkessä ja... Nyt pukas tuo ovi, mutta... Tekö tuolla tavalla, niin... Tää on vähän voimaa enemmän, niin se ei lumita noita ovia, että se vettää suoraan kiinni, vaikka mikä olisi, niin... Semmonen... Tosiaan se on kyberväni, anno tänne nimeksi. Ja pystyy perävaunuja kiinnittämään ja muuta, ja... On tota sitten myöskin vaihtuvaa maavaraa. Semmonen rojetti. Sitten olen tehnyt myöskin yhden toisen pienen rojetin. Mulla on täällä näitä keskeräs ja muuta. Mulla oli pitkä onnema tuon kuljetuslaitoksen kanssa, kun me... Niin me rakensin sitten tämmösen. Tää on rakollaan. Tää on kuljetusalus. Ja tässä nyt kiinni me laitetaan moottiin niin tuo camping-containeri. Ja, mutta tähän on myöskin tehnyt jo valmiiksi tommosen tavarakuljetuskämppeinerin. Ja tämä on sitten kyllä hyvin ilmakehästä ja oikeinkin raskaammassakin ja muuta. Todella kätsä tämmönen alus. Tää on nyt mulla neljästä on viides, kun mulla on kuljetusalus. Mulla on näitä erilaisia ollut. Esimerkiksi mulla on myöskin tämmönen pikkupulliasia. Missä se onkaan? Tossa on tämä yksi minun tekemä. Siinä on kääntyvät kädet tässä vehkeessä ja nuo pystyy vaihtamaan nuo kädet. Ja tätä enemmänkin on kuin tota... Enemmän on kuin tuota kuljetusalusta multituuli. Tippi. Siinä on kaikenlaisia herkkuja. Tarvittaessa saatu, niin voit käyttää penkkiäkin tällä tavalla.
Tuosta pitää laittaa vaikka emotekontrollin kautta ja kädet pitää lukita aina näissä, kun se saattaa ottaa pukia, niin... Noin. Ja nyt lukitaan tuo... Niin tosiaan, niin kuin mä sanoin, niin se kääntyä kädettä se vehkäse on. Tämmösiä olen rakennellut ja... Tää on melko valmis, mutta... Tämä pitää vaatii vähän pikkusen parantelun ulkonäkö. Mutta tosta mä olen ylpeä tästä rakollaasta. Sudenkoreet on perkele hyvä. Jos hyvin noissa, minä olen kokeillut tällä raskallakin ilmakehässä ja muuta. Tässä on inhottavia juttuja tässä aluksessa. Jos joku yrittää takkaanpäin tulla hyökkäämään, niin tekee elämänsä virheen, koska tässä on asistettu takanakin. Ensin me ei mennä sitten tekemään kääntymät asset, mutta sitten ajattelin, että parempi tän näin. Ja hydrogeni ei toimi. Hydrogeni on paras tässä pelissä. Ja tuon rakollaan pitäisi pystyä nostamaan tuon väninkin hyvin ilmaan, koska se on kuljetusalus pikku sille jutulle. Me ei jossain vaiheessa tee vielä hirveen iso semmoinen emäaluksen tuonne kuljetustarvikkeelle muille. Semmoisia kojetta olen tehnyt viime aikoina, niin kuin hissejä ja muitakin olen tässä pelissä tehnyt. Ratashissi, että ratasvoimalla noussoo. Tullaan automaattisesti sinun luo muuta kuin sinä lähelle ja semmoista ja... Mutta nyt on tulossa semmoinen kuin Base Energy Nexin 2. Ja se minun vähän huvittaa se Base Energy Nexin 2, niin... Tähän peli on muuten vieläkin varmaan keskeneräinen. Ja muuta. Älyaksessi. Niin nyt tänne tekee kakkosen tästä pelistä. Ja mikä minun tässä huvittaa tässä hommassa, niin... Ne on jo kakkosessa tekemässä, kun ne ei ole vielä ykköstä saanut valmiiksi. Tämmöisiä on nykyajan pelit. Ei oikein herätä mieli ostaa sitä kakkosta, kun keskeneräisiä pelejä voittaa tekemään seuraavan osan. Mä oon nyt tässä pelissä tehnyt, mutta tässä on kyllä aika paljon puutteita. On, mutta... Olen yrittänyt tehdä tässä monimutkaisia aluksia ja hyvän näköisiä samalla. Semmosia. Joo, eikä se siinä tässä video ole. Tää on tämmönen ja... Parannuksia tulloo. Varmaan saattaa tulla videokin tuosta ulkonäköstä, kun sitä on vähän parannettu ulkonäköä ja muuta. Jossain vaiheessa.